Työttömyys tuo elokuvan tekijän Spandaun portti. Nukuin päivät läpeensä ja yöt oli pelastanut lätkän rapakon takaiset MM:t, joille omistaudun viikon aikana sohvaperunana. Seurannani roikkui jatkuva syyllisyys omaksumastani tahdottoman madon sielun elämästä, mitä ajoittain näkyville putkahtava Luther ankarasti yllytti. Tyhjän toimittamiseni tuotti toisenlaistakin satoa. Kollegani Janne Kuusi alkoi kummitella huoneistossani, eikä lainkaan näkynyt lepäävän rauhassa. Hän osoitti suoranaista halveksuntaa kämpän vakituista hyyryleistä Martin Lutheria kohtaan. Ukon motkottaessa oikeistopuolueen tapaan työttömyydestäni Kuusi tarrasi tätä niskasta ja nakkasi avoimesta ikkunasta pihalle. Nyt alkoi uusi elämä. Halusit tai et. Paraskin puhumaan. Oikeassa olet. Viikonloppuna lapset olivat minulla ja Sheila keikalla maakunnissa. Siihen mennessä työttömän mielenlaatu oli syöpynyt tomumajaani orvaskettä myöten niin, että koin lapset vaivalloisina, vaikka muuten otinkin nämä aina mielelläni vastaan. Lapset elelivät Suomen aikavyöhykkeellä ja minä Tyynenmeren, mistä seurasi armoton jetlagi. Eikä siinä vielä kaikki. Kuusi paiskasi sylini päivän iltiksen. Ankea mielialaa tehosti median harjoittava Peksu Rytkösen kolumnin ylläpito yleisön tietoisuudessa. Alkoholismistani oli tullut yleinen totuus, jonka murtaminen oli yhtä toivotonta kuin muuri, joka nökötti edelleen pystyssä Berliinissä. Tämän sain kokea ruokakaupassa, kun kassa ei suostunut myymään hihnalla vaeltavia olutpulloja syystä, että vaikutin humalaiselta. Kassahenkilön näkemys sai tukea jonottavilta asiakkailta, jotka vertailivat vesiselvää olemustani kassan vierellä iltapäivälehden lööpistä komeilevaan kuvaani päämajan pihalla. Nää on ykköskaljaa. Kassanainen sekosi pasmoissaan ja myöntyi lopulta myymään yhden pilsneripullon syystä, joka ei minulle auennut. Sitä vastaan jouduin kuitenkin esittämään ajokorttini hänelle. Sain poistua kaupasta pilsneripullon, energiajuoman, porkkanapussin ja mansikkajuurttien kanssa, kansan paheksuva katse selässäni kuumottaen. Jääkiekkomatsien päätyttyä ryhdyin pohtimaan toimeentuloani. Yle maksoi kiltisti palkan, jolla selviäisin kesään asti. Mutta kun aiemmin työnsaantiin riitti, että menin tunniksi Yleisradion kuppilaan istuskelemaan, nyt oli ilmoittauduttava työn välitykseen, jotta saisin työttömyyskorvausta, mikäli töitä ei muualta heruisi. Kaavailin myös elokuvakäsikirjoituksen tekemistä, mitä varten pitäisi anoa apurahaa, mutta minkäänlaista ideaa ei tilanteen apeuttama mielikuvitukseni saanut rutistettua ulos ainakaan ensihätään. Kannattaako? Riittääkö sun energiavarantos siihen määrättömän valehteluun, mikä apurahan anominen ja varsinkin sen saaminen edellyttää? Eipä tainnut riittää. Työvoimatoimistossa istuin haastateltavana työnhakua varten. Kuivakan oloinen virkailija kyylesi alta kulmiensa. Miehen ylähuuli törrötti hiukan ylöspäin, mikä aikaan sai vaikutelman, että hän inhosi työtään ja asiakkaitaan ja elämäänsä. Hänen viereensä änkeytyi herra Luther, joka jäi ärsyttävästi naputtelemaan pöytään nakkisormillaan. Etkä sä vakavissa kuvittele, että sä saisit meidän kautta elokuvaohjaajan töitä? En mä kuvittele mitään. Tosiasia on se, että työtä ei ole. No ei varmasti noilla meriteillä. Töröhuuli pyöritteli papereita edessään. Mikäs meriteissä on vikana? Viittasin CV:hen, jossa oli luetteloituna 2 pitkää elokuvaa, lukuisia TV-elokuvia, muutama TV-sarja, lyhytleffoja ja monia festivaalipalkintoja. No joo, ei näissä mitään. Sulla kun on noita muita merittejä. Jaaha, Rytkönen kummitteli täälläkin. Luther puisteli päätään. Kotonani hän oli jättänyt minut rauhaan syynä luonani majaileva Janne Kuusen haamu, joka ei suvainnut Martinia lähettyvillään. Niinpä hän kiusasi minua vain kotini ulkopuolella. Saatuani työttömyyskorvausasian vireille, ryhdyin ideoimaan leffakäsikirjoitusta. Istuskelin keskustan kahvilassa kirjoittamassa muistinpanoja, kun elokuvakoulusta tuttu leikkaaja Pasi Korvenoja astui sisään.
ja hänen huomattuaan minut pyysin seuraani istumaan. Kun pikkupuheet ja pakollinen vittuilu viime aikojen julkisesta esiintymisestäni oli käyty läpi, Pasi kertoi työskentelevänsä tätä nykyään mainoselokuvien parissa. Duuni on sisällöltään paskaa ja rahaa siellä käytetään kuin roskaa. Ihan siedettävä siivu siitä roskasta irtoaa mullekin. Pasi kertoi reippaalaisesta kuukausipalkasta Papagallo Productionissa, joka oli erikoistunut mainoselokuvien valmistukseen. Siellä muuten tarvitaan ohjaajaa, jos meinaa fyrkka kiinnostaa. Ja niin kuin kouluaikana vannottiin, että mainoksiin ei tasan mennä. Aloin silti miettiä tarjousta. Jos tekisin sievoisen tilin huoraamalla, saattaisi olla varaa myös oikeaan elokuvataiteilijan työhön. Ottaisiko ne meikäläistä? Tavan puhua niille ja puhdistaa sun maineesi. Sulla on kuitenkin helvetin kova ammattitaito ja kokemus. Sellaisesta ne tykkää. Eikä teikäläisiä paljon markkinoilla liikaa. Hyi saatan, ajatus etoo. Sen homma voi ottaa positiivisesti. Missään duunissa sä et opi paremmin taloudellista elokuvakerrontaa. Eikä mä tarkoita fyrkkaa, vaan sitä, että sun pitää osata kertoa kokonainen story 0,5 minuutissa. Tai 10 sekunnissa. Ja käytössä on giganttiset resurssit. Viime talvena yksi päivittäistavarakauppa-mainosten sarja tehtiin melkein yhtä isolla budjetilla kuin suomalainen pitkä leffa. 10 kertaa 0,5 minuuttia, yhteensä 5. Ja hinta oli yli miltsiin. Jos huvittaa, niin voi vaikka käydä ulkomailla kuvaamassa. Jospa ottaisinkin huoraamisen jatko-opintona. Seteleiden tunkeminen alas vessanpöntöstä ei kuulostanut järin fiksulta, mutta voisihan sitä yrittää tehdä hyviäkin pikkuleffoja omaksi iloksi. Menkö? Kysy niiltä nyt vaikka vittuilessasi. Fedo tässä, morjentti Solli. Terve. Harri Feodorov oli elokuvatuottaja, jonka kanssa en ollut tehnyt töitä syystä, että mies oli pahimman lajin puliveivari, mikä oli alalla yleisesti tiedossa. Nyt jos kuulee yhdenkinlainen hätätilanne, lyhyestä vitsi kaunis. No joke. No kato, hei, me näs ollaan tekemässä Raivo Paista-projektia, pitkää leffaa, kaikki on rahoitus ja muut, kova kamaa. Kuusen piti ohjata, mutta niin kuin tiedät, mitä sillä kävi. Nyt heidi tänne, niin neuvotellaan. Fedon melskaaminen luurissa herätti haamuohjaaja Janne Kuusen. Milloin tää olis? Aikataulu venöjä paukkuu niin kuin aina. Kuoton pitäisi joskus loppukesällä tai syssymällä. Hei, ota taksi ja ilmesty heti saman tien tänne. Sellainen kuin on kiire. Sellainen. Tiesä tän mestan. No okei, mä tulen. Yritin vaikuttaa haluttomalta, mitä olinkin. Fedolla sai luvan olla todella houkutteleva juttu, jotta suostuisin. Älä helvetissä meni. Fedo on sirkuspelle, joka jokainen sana on valetta. Mä tunnen Kaipparin ihan liian hyvin, ikävä kyllä. Eikä siellä mitään rahoitusta ole kasassa. No mä käyn ihan vaan tsekkaamassa. Mutta työtä kuitenkin tarvitsin, mietiskelin kävellessäni kotoani parin korttelin matkan Punavuoren katua alaspäin. Nousin Fedon puljuun tavarahissillä entisessä tehdasrakennuksessa, jonne oli keskittynyt rypäs AV-alan firmoja. F-Productionin metalliovi sijaitsi tunkkaisella käytävällä, jota valaisi muutama särisevä loisteputki ja kusenhajun pisteliäs aromi tunki nenään. Harri Feodorov oli 50-vuotias hoikkakaveri, jonka lievästi harmaantuva tukka sojotti ja parta oli aina ajamatta, joko tarkoituksella tai ei. Mies oli kuin sähköiskun saanut ja ponkaisi vieteriukkona pöytänsä äärestä astuessani sekaiseen toimistoon. Hän vatkasi kättäni myrskyisesti ja tuijotti minua kummallisten, ilmeisesti John Lennonia apinoivien violetiksi värjättyjen pyöreiden silmälasiensa takaa käryävä tupakka huulillaan. Terve, hyvä kun tulit. Kuusi rupesi vaikeilemaan ja hyvä vaan, että päästiin siitä eroon. No okei, rauha hänen sievulleen. Fedo teki huolimattoman ristinmerkin ja vilkaisi yläilmoihin fariseuksen näköisenä. Sen tilalle ei varmasti löydy yhtä pätevää kundia kuin sä. Kato, mä arvasin, että sulla ei ole duunia, kun leidet kirjoittaa sitä kaikkea sittiä, mutta niistä jutusta mä piittaa hevon vittua. Viereisestä huoneesta astui suppilovahvaron oloinen 30 mies, joka huiski tupakan savua tieltään nenänsä nyrpistäen. Hei, tässä on Markkasen Hessu. Hessu, tää on nyt se Olavi Rahikainen.
Heikki on meillä apuraistuottajana. Tervehdin vaitonaista miestä, joka työnsi kätensä omani kuin pullataikina ja kuulosti vongahtavan kuin ruostunut sarana. Joo. Kokonaisuus ei näyttänyt lupaavalta ja pysyttelin hiljaa. Missään tapauksessa en saanut paljastaa sitä, että tarvitsin työtä kipeästi. Markkanen ojensi Fedolle paperinivaskan. Me laitettiin tämä sopimus valmiiksi. Fedo ilmoitti käsittämättömän kovaäänisesti, minkä oletin tarkoittavan, ettei vastalauseita suvaita. Vaat nimen alle tuohon, niin homma selkeä. Mun pitäisi kyllä saada tietää, mistä on kysymys. Joo, totta kai. Leffan nimi on Riivattu. Se kertoo nuoren naiskansan edustajan kaksoiselämästä. Päivät parlamentissa, yöt ilotalossa. Kas. Kai sitä joku käsis on olemassa. Tietysti. On käynyt Hollannissa script-doktorit ja kaikki. Kaisa Puumala alkuperäiskäsis. Puumalan tiesin luokattoman surkeaksi viihdekirjoittajaksi. Mä luen sen nyt ihan aluksi. Kai sä pystyt hoitaa se tänään. Enköhän? Mä ilmoitan sulle huomenna, että kiinnostaa. Ihan varmasti kiinnostaa. Mut soita mulle himaa jo tänään illalla tai vaikka yöllä. Fedo raapusti kotinumeronsa käyntikortin taakse ja ojensi sen käteeni. Sitten hän napsautti sormiaan ja Markkas Heikki painui naapurihuoneeseen. Mitä muuten menee? Mennään tempasen pari Bischoffeniin heti, kun oot pannut nimen tuohon alle. Mä voisin ottaa ton sopparin mukaan ja tsekata. Huomasin Fedon epäröivän 10% sekunnin verran. Markkanen palasi huoneeseen käsikirjoituksen kanssa. Ole hyvää. Markkanen painotti sanoja käsittämättömällä tavalla ja venytti niitä, vaikka ei muuten vaikuttanut ulkomaalaiselta. Nousin ja otin häneltä käsiksen. Me lukee nyt tuon plari ja soita sitten heti. Niin se sopimus. Ai niin, sori. Älä osaa sitä liian vakavasti. Kato, neuvotteluvaraa on. Toi on vasta luonnos. Ihan kun olisin nähnyt hentoisen punan lehahtavan Fedon korville. Vai halusinko vain nähdä? Sydänmaa. Heittäydyn jokeen, jos jätät minut. Susanne. Tee se. Olen saanut tarpeekseni. 6. Paskaa! Sydänmaa. Poliittinen urasi on loppu. Tiedät sen yhtä hyvin kuin minäkin. Susanne. Sinulla ei ole varaa uhkailla minua. Olethan ministeri, joka käy ilotalossa. 6. Hirveetä paskaa! Sydänmaa laskeutuu polvilleen Susannen eteen. Sydänmaa. Rakas, et voi tehdä sitä. Et saata. Toi käsis on taattua Feodorovin miinusvaatua. Sitä oli toden totta paikoitellen piinallista lukea. Riivattu kertoi nuoresta kansanedustaja Susannista, joka työskentelee naamioituneena eduskunnassa päivisin, mutta pitelemätön seksin nälkä ajaa hänet omana itsenään bordelliin ilotytöksi öisin. Asiakkaaksi saapuu ministeri Sydänmaa, vanhempi mies, joka tunnistaa kansanedustajakollegansa, ja heille muodostuu intiimisuhde myös asiakkuuden ulkopuolella. Naimisissa oleva Sydänmaa haluaa jatkaa suhdetta, mutta vaatii Susannia jättämään bordellin, mihin tämä ei suostu. Kumpikin kiristää toisiaan. Ministeri uhkaa paljastaa Susannin, Susan taas ministerin. Amerikkalaisen tapaan ristiriita selvitetään väkivallalla. Bordelli poltetaan. Susan kuolee ja hänen kaksoiselämänsä tulee julki. Sydänmaa pelastaa nahkansa ja hänet äänestetään presidentiksi. Senaatin torilla järjestetään juhlaparaati ja kansanjuhla ilotulituksineen. Vasta valittu presidentti kiittää puheessaan vaimoaan. Ellei tätä olisi kirjoitettu näin tyylittömästi, itse tarinassa voisi olla aineksiakin, mietiskelin. Älä lähde tuun. Ei toi paska aiheuta muuta kuin myötä häpeää. Ei tolkun hiventäkään. Sitten tutkiskelin jääkaapin sisältöä. Homehtunut tomaatti ja neuvostovirolainen lasipurkki borssikeittoa, jota myytiin markalla lähikaupassa. Siinä kaikki ja kaupat kiinni. Raha olisi riittänyt vielä joksikin aikaa, mutta olin varautunut työttömyyteen ja ryhtynyt elämään opiskeluaikojen tapaan vyötä kiristäen. Anna jo olla, saatana, fiksu mies. Ja tuolla soppariossa voit pyyhkästä perseis. Mutta talouden realiteetit voittivat. Päätin suostua Riivatun ohjaamiseen ehdolla, että saisin tehdä käsiksen uusiksi.
Varmistin asian soittamalla Fedolle kotiin. Totta kai sä saat parannella sitä tiedossa rajoissa tietenkin. Ei se kuitenkaan ihan eri leffa voi olla kuin mihin me on saatu rahoitus. Saman leffan ajattelin tehdä, vähän paremmin vaan. Tai paljon. Loistavaa. Huomenna Kybältä firmalle, niin pannaan pyllyt myörimään. Joo, mutta toi sopimus pannaan kanssa uusiksi. Jees, sitä voi viilata. Sopimusluonnos tarjosi minimaalisen palkan ja jätti auki monta kohtaa, muun muassa budjetin suuruuden ja kuvauspäivien lukumäärän. Kaikki oikeudet jäisivät F-Productionille, mikä ei käynyt päinsä, ellei korvaus olisi riittävä. Lisäksi luonnos sisälsi järkyttäviä pykäliä vaitiolosta, korvausvelvoitteista ja sanktioista. Otaksuin kuitenkin saavani sorvattua tyydyttävän sopimuksen ammattiliittoon ja työehtosopimuksiin vetoamalla. Voi herra isä, Fedon puljo pyyhkii työehtosopimuksilla persettä. Ja tulevaisuudessa sellaista kutsutaan paikalliseksi sopimiseksi. Rahoja sä et näe koskaan. Mut kaikista päätellen Fedolla ei ole vaihtoehtoa. Mulla on valttikortti. Sulla on valttikortti housuissasi. Arveluttava, mutta jämäkän päätökseni kunniaksi ja päästäkseni kyynisestä kotini linnoittautuneesta kollegani haamusta eroon, lähdin lähiravintolan syömään Wienerschnitzelin Ranskan perunoilla höystettynä. Kokeilin kepillä jäätä ja sain tilattua myös oluttuopillisen. Annoin siitä kulauksen pöydän alla tyytyväisenä päivystäneelle Martin Lutherille, joka lupasi siitä hyvästä häipyä elämästäni. Aamupäivällä kävelin F-Productionin toimistoon. Fedo ryntäsi ovelle vastaan läpsyttelemään selkääni. Olli, mä tiesin, että sä kiinnostut. En ollut järin kiinnostunut, mutta istuimme neuvottelemaan nurkkapöydän ääreen. Nuori sihteeri harjoitteli ja kiikutti pöytään kahvia ja marjekeksejä, joita inhosin. Ja Fedo läpsäytti tätä minihameen takamukselle. Nainen näytti tottuneen ukon klähmintään, sillä hän vain hymyili tälle. Hänen sisäisistä tunnoistaan en olisi mennyt takuuseen. Tää sopimus... Niin se, joo, siitä päästään yhteisymmärrykseen, turha huolehtia. Pöytään istahti myös Markkas Heikki, jota aloin mielessäni kutsua Markka Sheikiksi. Mites ton budjetin kanssa? Näin Fedon nielaisevan pahaenteisesti. Rahoitus on viimeistä viilausta vaite kondiksessa. Tarvii vaan sun kanssa käydä vahvistelmassa fyrkat. Kyllä jotkut rahoitteista näistä pitää ohjaajakin tärkeänä. No, joke. Mutta siis normaalin kokoinen budjetti tulossa. Siis pieni. Pieni, mikä nyt sitten on pieni. Mutta koolla ei ole merkitystä. Tärkeintä on, miten sitä käyttää. Ihan riittävä kotimaan oluessa. Tärkeintä on saada tarpeeksi kuvauspäiviä. Niin, tietysti. Kaikki tehdään lopputuloksen eteen. No sitten pitäisi saada vähän ennakkoa. Joo, kunhan saadaan tuo soppari sorvattua. Hessu, ota ylös mitä Ollilla on sanomista ja tee uusi luonnos. Esitin vaatimukseni, jotka tangeerasivat työehtosopimusta ja liiton minimisuosituksia, mikä sai Markkasheikin ilmeen sitruunan happamaan kurttuun ja Fedon hymyilemään typerästi. Sheikki teki muistinpanot lehtiönsä tympääntymistään pahemmin peittelemättä, mikä oli alan palkkaneuvotteluissa tavanomaista. Kuvaajaksi mä kysyn peltovuomaa. Okei, eikä se ole tähtitieteellisen kaulis. Tuskin se vaatii liiton taksoja enempää. Okei, ja kuka sanoisi, että se muusikko? Sheikki innostui yhtäkkiä. Tarkoitatko Claudia? Claudia on loistava taiteilija. Markkasheikin ääni ja olemus nauratti, mutta pidin pokkani. En mahtanut mitään sille, että stereotyyppistä sketsihahmoa muistuttava Sheikki huvitti, niin poliittisesti epäkorrektina tunnetilana kuin sitä pidettiinkin. Claudesta en tiennyt muualta kuin lööppijulkisuudesta, jonka perusteella kaveri oli silkka pintaliitäjä ja arvelin häntä Hessun ihastukseksi. No siitä keskustellaan vielä. Me otetaan Claude, vaikka Kuusi olikin sitä vastaan, mutta kato, se johtui vaan siitä, ettei se tykännyt Hessun naamasta ja tyrmäs kaikki Hessun ideat. Toivottavasti sä et tee yhtä hölmöjä päätöksiä kuin Kuusi. Minut ohjattiin sihteeriharjoittelijan ikkunattomaan huoneeseen, jossa ryhdyin haalimaan tulevaa työryhmää, naisen tuijottaessa ihastuneena toimintaani. Aluksi soitin luottolavastajalleni Sannalle. Fedorafin proukkis ei taida onnistua. Mitä niin? Mä olen kerran ollut enkä antanut sille, kun se vonkas. Ja sen jälkeen ei ole ollut asiaa taloa.
Tulet sä, jos mä saan puhuttua sut sisään? Mua ei harkita, mutta turha toivon. Mä tiedän jo etukäteen. Kuten Sanna oli arvellut, hän ei kelvannut. Ei kannata ehdon tahdon järjestää hankaluuksia. Piste. Lavastajaksi järjestettiin Markkas Hessun suosikki, jota en niin ikään tuntenut, mutta onneksi miehellä oli muutama laadukas meriitti takanaan. Peltsi Peltovuoma suostui kuvaajaksi ehdolla, että saa vakion valaisiansa ja kamera-assistenttinsa mukaan, mikä sopi Fedolle, vaikka näille oli maksettava liiton taksat. Kunhan ne jää ainoaksi kuuluvuuspaikkatason mieheksi. Fedo pläräsi työehtosopimusta kuin käytettyä vessapaperia. Keskeisen työryhmän saisi muuten valita, mutta assistentti- ja valomiesosastot kuulemma järjestettäisiin firman puolesta. Riivattua. Käsikirjoitus oli sen luokan skeida, että katsoin parhaaksi kirjoittaa koko tekstin uusiksi. Edeltäjäni Haamu kannusti siihen ja pyrin hyödyntämään hänen tietolaariaan ja kokemustaan aiheesta. Paskaa, paskaa ja vielä kerran paskaa. Pinnollisesta hömpästä pääset vaan ulostamalla paskan. Niinpä keksin lainata esittämättä jääneestä syvältä prokiksen matskuista yhtä sun toista niin, että juttu saisi yhteiskunnallista klangia. Toisaalta tiesin, että Fedo haki lähinnä viihdehömppää, seksiä ja paljaita tissejä. Toisaalta rahoittajat olivat keskenään kuin eri maailmoista, joten joka tapauksessa joku niistä olisi tyytymätön. Ajoin ajaa omaa versiotani toteutettavaksi. Ensimmäiseksi pyyhi yli kaikki dialogi. Nyt se on sitä samaa huttua, missä melkein kaikki suomalaiset käsikirjoitukset komporoi. Roolihenkilöt pannaan selittämään tapahtumat puhumalla. Ja dialogi on jotain ylevää saarnaa, jossa kerrotaan, mitä katsojan pitäisi ajatella. Tai sitten pelkkää informaatiota. Sitä, joka pitäisi esittää näyttelijätyöllä ja elokuvakerronnalla. Sen takia näytteleminenkin on usein niin halvatun kömpelää. Kuvitellaan, että näyttelijätyö tarkoittaa repliikkien papattamista ulkoa. Ei tarkoita. Olin samoilla linjoilla. Kirjoitin useisiin kohtauksiin dialogia, joka ei kuvaa mitenkään tilannetta. Esimerkiksi kun kapakassa ilotyttö ehdottaa maksullista seksiä miehelle, hän ei puhu sanaakaan itse aiheesta, vaan juttelee tupakasta. Koko miehen ja naisen välinen keskustelu koskee pelkästään tupakointia, tapoja tupakoida, tupakoinnin vaaroja ynnä muuta, ja vasta näyttelijätyöllä tehdään selväksi, mistä itse asiassa keskustellaan. Samoin pöllin erään kollegan leffasta hahmo, josta tein kansanedustajana Riivattuun. Mies ährää aikansa ilotytön kanssa sängyllä, mutta nousee istumaan ja sanoo ainoastaan, että on puhunut tästä lääkärillekin, eikä mitään muuta. Hyvä. Katsoja tajuu pelkästään siitä, mitä uppoa vaivaa. Mitään selittelyjä ei tarvita. Se on oikeaa elokuvakerrontaa. Ja eduskuntakohtaukset on helppoja. Asian vierestä puhutaan oikeastikin. Pitää vain kopioida kansanedustajien ja ministerien julkisia puheita ja what? Riivatun juonin rakenne ärsytti kaavamaisuudellaan. Se muistutti sapluunaan ahdettua jenkkikäsistä, jossa kaikki käänteet, yllätykset, myötä- ja vastamäät oli ohjelmoitu muka oikeille paikoilleen minuutin tarkkuudella. Pohjana tuolle Hollywood-kaaviolle oli Aristoteleen ammoin kehittelemä draaman kaari mekaanisesti kopioituna. Olimme elokuvakoulussa kajonneet Aristoteleen pyhyyteen ilveilemällä, miten tämä oli kehitellyt draaman kaarensa naisen, miehen, lapsen tai vuohen kanssa nussiessaan. Enemmän kuin ihmiselämää kaikkine epäloogisuuksineen, todellisuuden kokemuksineen, unineen, valheineen, haaveineen sekä irrationaalisine käyttäytymisineen ja pelkoineen. Se noudatti kangistunutta sukupuoliyhdynnän kaavaa pikaisine esileikkeineen, työntö- ja vastavoimineen, huipennuksineen ja raukeine tupakointineen. Koska naiskentelu on eittämättä monin verroin viihtyisämpää puuhaa kuin tylsä elon syrjässä sinnittely, aristoteellinen draama on ankean elämän virilinä korvikkeena mennyt kuin kuumille kiville jo vuosituhansien ajan. Meille oli kouluaikana näytetty elokuvia kaikkialta maailmasta, ja häkellyttävä vaikutuksen meihin olivat tehneet muutamat japanilaiset elokuvat, joissa ei ollut länsimaiseen draamaan olennaisesti kuuluvia alkua, keskikohtaa ja loppua lainkaan. Esimerkiksi Verisen kuun tarinat pelasi täysin eri säännöillä. Tarinoiden syyt ja seuraukset eivät olleet Aristotelesta kuulleetkaan,
eikä niissä pyritty pakkomielteisesti ratkaisuihin ja asioiden selviämiseen oikeudenmukaisuudesta puhumattakaan. Ne noudattivat pikemminkin elämän sokkeloista ja sumeaa rakennetta. Silti ne tuntuvat toimivan. Tai luultavasti juuri siksi. Ymmärsin jo tuolloin, että Aristotelen dramaturgia, joka on länsimaisen tarinankerronnan peruskallio ja muodostaa sokkelin koko täkäläiselle elämän muodolle, ei olekaan jumalten näpelöimää geeniperimäämme, kuten meille on aina uskoteltu, vaan kulttuurin tuote. Happy End on silkka Hollywoodissa kyhetty uskonto, jota suurin osa länsimaalaisista harjoittaa. Amerikan kulttuurivienti on niin murskaavaa, että sen pystyy aistimaan joka päivä, joka paikassa. Sen huomaaminen on sitten eri asia. Useimmat eivät sitä huomaa lainkaan. Niin arkipäiväiseksi se on käynyt. Hilasin Kaisa Puumalan ja hollantilaistohtorin pusaamaa kömpelöä seksiaktirakennetta todellisen elämän suuntaan, mikä merkitsi tietoista kaupallisen potentiaalin runtelua. Menköön tämä elämä näin. Ei Fedo käsiksistä kuitenkaan mitään ymmärrä. Eikä ymmärrä moni muukaan. Mutta jos jollain taikatempulla pystyt jallittamaan Fedoa ja rahoittajia, niin teet tosta elokuva, äläkä pelkkää sanaluettelua kauniisti kuvitettuun paperiin käärittynä. Niin mä aioin tehdä. Ja katso miten kävi. Hakattuani konetta yötä päivää luetin käsikirjoituksen Fedolla. Okei, tässä on ihan liian taiteellinen soundi, mutta tällä me saadaan elokuvasäätiö Fyrda tulos. Maikkari ja leffalevittäjät, ne ei tule dikkaamaan taidepaskasta ja poliittisesta diivadaavasta, kun niille näytetään niille se hollantilaisversio. Mä pulitin script-doktorille 10 tonnia siitä saitsesta, ja sille Fyrkalle pitää saada vastinetta. Miten vaan, mutta tuotantoon menee tämä versio. Kun Fyrkat on lopullisesti varmistettu, niin sä saat kirjoittaa sit kuvausversion, jolle ei välttämättä tarvitse olla muuta tekemistä näiden kanssa kuin tarinan raamit. Poimin kummatkin version parhaat palat ja risteytät ne. Ja sit sä voit myös ottaa huomioon resurssit ja castingin. Ne me tiedetään nimittäin tarkemmin vasta rahoitusrumban jälkeen. Alan käytäntö oli juuri tuo. Rahoitusta varten tehdään oma käsisversio ja kuvataan sitten jotain muuta. Näin oli aina ollut ja näin kaiketi tulisi aina olemaankin, koska suurin osa rahoittajista ei osannut lukea käsikirjoituksia, vaan niille piti kirjoittaa romaani, josta ne kuvittelivat näkevänsä tulevan elokuvan ja sen kaiken, mitä ei todellisuudessa ollut vielä edes suunniteltu saati toteutettu. Mukaan oli syytä liittää hajut ja mautkin, joita valmiiseen leffaan ei edes saanut ängettyä, mikä oli yhdentekevää, sillä kaunokirjallisuus leffakäsiksissä oli muutenkin satuilua ja silkkaa kusetusta aasta aameneen. Ison ongelma oli siinä, että pitkän elokuvan rahoitus oli hankittava pienistä puroista, joista yhdessä virtasi vesi, toisessa veri, kolmannessa laardi ja neljännessä laava. Siksi useimmat käsikirjoitukset, jotka saivat haalittua rahoituksen ja pääsivät tuotantoon, olivat tulosta kompromissista, toisin sanoen muna- ja munasarjatonta mössöä. Kuvauksissa ja varsinkin leikkausvaiheessa tekijät sitten yrittivät pelastaa sen, mitä pelastettavissa oli. Mä laitan nää heti menemään ja buukkaan saman tien meetingit säätiön, Maikkari ja Suomi-kinoon. Kaikki ne on luvannut rahoituksen. Kyllä kai. Kuten aina, kun tuottaja lupasi rahoituksen olevan kunnossa, sitä vasta alettiin hakea. Olin tosi varautunut tähän, sillä en ollut ensimmäistä kertaa pappaa kyydissä. Ohjaajan ammattitaidon tärkeä osa-alue on tietää, miten pitkän elokuvan tuottajia kuunneltiin. Loogisinta olisi ottaa kaikki heidän puheensa valheina ja suhtautua niihin määrätietoisen nurinkurisesti. Ellei sitä ymmärtänyt, ui väkisinkin armottomaan valheiden verkkoon, eikä siinä räpiköidessä työnteosta tullut mitään. Toukokuussa rahat uhkasivat loppua. Oli pakko keksiä jotain, vaikka talouden nousukausi oli meneillään ja pankeista lapioitiin ja kannettiin ulos lainarahaa säkkikaupalla. Mutta miehelle, jolla oli meikäläisen maine, oli porttikielto näihin orgioihin. Nöyrryin ja käännyin äitini puoleen. Äiti asui Töölöntorin laitamilla. Hän työskenteli niin sanottuna seurapiiritoimittajana Naistenlehdeksi kutsutussa aviisissa.
Hänen työnsä halveksunta oli viisanta salata, varsinkin tämän tapaisissa tilanteissa. Vai Feodorovin hommissa, lykkätil vaan. Rahoitus selviää viimeistään elokuussa. Fedon mukaan varma nakki, mutta siihen saakka pitäisi saada pari tonttua, että saisi laskut maksettua. Mitä jos homma menee puihin? Ei mene, ja jos meneekin, niin kyllä mä selviän. Palkkaturva tai jotain. Voi mennä vaikeaksi saada duunia. Susta liikkuu kaikenlaisia huhuja. Mä olen saanut puhuttua kollegat ympäri, ettei ne ole tulleet julkisuuteen. Pelkää lööperiä taas. Tosiasia on kuitenkin se, että tällä viikolla katkaistaan sähkö ja puhelin, ellei maksa. Ja laskuja on tällainen pino. Okei, järjestyy. Vaikka voisit sä olla kiitollinen, että saat asua pelkälle yhtiövastikkeelle. Laskeudun polvilleni ja kumaruin maahan, kädet lattialla häntä kohti sojottaen. Kiitos äiti armopaloista. Maksan kyllä sulle vastikkeet, kunhan on mistä maksaa. Nouse ylös siitä. Häpäset koko perheen. Nousin ylös. Kenen silmissä? Minun ja itsesi. Mennään pankkiin ja sen jälkeen voisit tulla syömään meidän kanssa. Meidän? Onko sulla joku äijä? Tavallaan. Tavallaan äijä. Tule mukaan, niin mä esittelen teidät. Äiti siirsi tililleni 5 tonnia ja antoi maksamatta jääneet yhtiövastikkeet anteeksi. Kävelimme pankista Eliteen, jossa näyttelijäystäväni Matti Pellonpää piti hoviaan nurkkaloossissa. Tervehdin seuruetta, mutta viittasin Mutsiin päin ilmellen pahoittelevasti ja siirryin hänen kanssaan salin perälle. Jonkin aikaa istuttuamme aperitiivejä nauttiessamme ravintolan ovelle saapui Pekka Rytkönen, tuo Hesarin valkotukkainen maitovalas. Kuulin, kuinka Pellonpää ja seurojen vittuli miehelle, joka kauhukseni lampsi meitä kohti. Käänsin katseni, jotta äijä ei huomaisi, mutta painajaisista pahin toteutui. Hän asteli seuraan. Mutsin uusi hoito oli Rytkönen. Peksu, tässä on mun poikani Olavi. Että vissiin tunnet toisianne, mutta tiedätte varmasti. Nyökkäsin vaisusti maitovalalle ja tarkistin salaman nopeasti pakoreitin. Sä voit istua tähän. Nousin lähtöä tehden. Meidänhän piti syödä. Muistin, että mun piti olla palaverissa 4. Olavi, unohdit rinkkisi. Näin Rytkönen kähisi perääni, minkä tulkitsin silkaksi vittuiluksi. Ankarasti olisi tehnyt mieleni liittyä Pellonpään hilpeän seuraan ja vetää lärvit, mutta en kyennyt hengittämään samaa ilmaa Rytkösen kanssa, semminkin kun porukasta kuului avointa naljailua siitä, mitä tekemistä minulla oli tuon haaskalinnun kanssa. Sitä en todellakaan halunnut selittää. Pellonpää ilkkui aikoinaan kehittelemällämme lauseella. Olavi Rahikainen meni hoitoon kulkematta lähtöruudun kautta. Osoitin hänelle ikkunasta näkyvää Hesperian hourulaa. Luikahdin nopeasti ulos ja kulman taakse, jossa nojaudun seinään tasoittamaan hengitystäni. Kaipasin nitroja ja sydämen tahdistinta. Ehkä Pellonpään joukkia olisi pitänyt noudattaa. Janne Kuusi riekkui heti kotiin palattuani ja... Isäpuolisi toimittaja Rytkönen, onneksi olku. Hyi helvetti.